Minä olen tietysti niin komea, että monin on vaikeaa ottaa minua vakavasti. On yksinkertaisesti niin, että uskottavien ihmisten täytyisi vaikuttaa tietynlaisilta, jotta heitä kuunneltaisiin. Itse olen niin komea, että joudun kärsimään hyvästä ulkonäöstäni. Minua kopeloivat vastoin minun tahtoani monesti monenlaiset tahot. Ihmiset yksinkertaisesti käyttävät valtaansa ja käsiään väärin minua kohtaan. Erityisesti huomiota olen saanut poliiseilta, turvallisuustarkastajilta ja festareiden turvallisuusmiehiltä. Joka tapauksessa tästä komeudestani huolimatta minulla on kerrankin jotain järkevää ja uskottavaa sanottavaa. Tämä koskee tämmöisiä vihatunnuksia ja vihasymboleja, joita nimetään ja merkitään vihamerkeiksi. Minua ärsyttää se, että jotain merkkiä aletaan kutsumaan vihamerkiksi ja sitten sen käyttämisestä huomautellaan esimerkiksi internetissä. Enkä tee tätä sen vuoksi, että vihamerkit olisivat mukamas vain vitsejä tai merkityksettömiä tai sananvapauden rajoittamista, vaan nimenomaan sen vuoksi, että tämä vaikeuttaa maksimaalisen paljon sitä, miten tämmöisiin symboleihin tulee suhtautua. Kun ruvetaan miettimään, niin symbolit eivät ole pysyviä. Symbolit on äärimmäisen postmodernia, siinä me vaan sovitaan, että jokin asia signaloi jotain ihan muuta. Ja symbolit on just niin kuin niitä käytetään, ja ei mitään muuta. Tässä yhteydessä ei voida esimerkiksi katsoa, että mikä on tämän symbolin alkuperä. Se, mihin tarkoitukseen se on alkujaan keksitty, ei millään lailla kuvaa sitä, mikä siitä sitten tulee. Tässä yhteydessä esimerkiksi voidaan sanoa, että alkujaan neutraali, ellei peräti äärimmäisen positiivinen Suomen leijona, on paikoitellen aika hyvinkin onnistuttu nappaamaan tämmöiseen oikeistolaiseen käyttöön sillä lailla, että siitä syntyy aika vahva mielikuva siitä leijonan käyttämisestä. Ja tässä sitten voidaan jopa sanoa, että äärioikeistolaiset ovat onnistuneet tässä niin paljon ja niin hyvin, että siitä tavalla eniten kärsii maltillinen oikeisto, mikä on tavallaan vähän erikoinen huomio, mutta mun mielestä se on jotain syvällisesti totta. Se, mihin Suomen leijona on alun perin tarkoitettu tai miten se on signaloitu, ei paina, koska se symbolien käyttötapa ja miten ihmiset sen tulkitsee elämässä ruokkii itseään niin, että se ei ole merkityksellistä, että mitä varten se symboli on virallisesti keksitty tai miksi se virallisesti on olemassa. Jos jokainen rupeaa näkemään, että leijonasymbolin käyttäjä on uusnatsi, niin pian ainoastaan uusnatsit käyttää leijonasymboleja, riippumatta siitä, että miten natsistinen tai ei-natsistinen Suomen leijonasymboli sitten on. Mutta en nyt puhu tästä, koska tämä on vähän kontroversiaali aihe. Puhun sen sijaan Pepe Sammakosta, joka on vielä kontroversiaalimpi aihe. Se on nimittäin äärimmäisen hyvin kaapattu ja uudelleen määritelty tunnus. Itse asiassa niin hyvin, että Suomen Wikipedia tuntee sen vihasymbolina, mikä on ironisesti kyllä lähinnä puolitotuus, jos sitäkään. Tämä Pepe Sammakon vihasymboliksi liittäminen on nimittäin alkanut siitä, että 4chanilla alettiin tietoisesti rakentamaan rölli-operaatiota. Eli ironisessa mielessä pelleiltiin netissä ja haluttiin rakentaa uusi merkki, joka sitten olisi mukamas natsistinen. Valitettavasti maailma ei ymmärrä ironiaa kauhean hyvin, ja sen takia ihan oikeat natsit on joka tapauksessa käyttänyt tätä PPM myös ihan oikeassa vihasymboloinnissa. Ja tässä on tavallaan takana se, että kun natsit joka tapauksessa hakee näitä erinäköisiä koirapillejä itselleen, niin ne nappaa käyttöön tämmöisiä, koska tämmöisten taakse on tosi kätevää mennä piiloon, koska ne voi niinku signaloida niitä niiden juttuja ja saada tätä kautta niinku signaloitua toisilleen, että hei, kato, me ollaan täällä kanssa. Ja sitten samanaikaisesti, jos joku tarttuu tähän, niin sehän on vaan semmoinen rölli-strategia, että eikö sä nyt ole niinku oikeasti harrastanut kriittistä journalistiikkaa. Tämä tavallaan on just se, että Pepe on ironinen parodia ja sokaltyylinen informaatioisku ihan oikeasti. Ja se näyttää ihan oikeasti sen, että miten journalistit voi uskoa mihin tahansa, joka vaan heille heitetään internetissä. Ja 4chan voi sen takia rakentaa tällaisen väärän uskomuksen tähän Pepe Sammakkoon. Mutta samanaikaisesti tämä ei tarkoita sitä, että Pepe Sammakko ei olisi oikea vihasymboli.
samanaikaisesti kaikista parasta on se, että tämä Pepe-sammakko, niin sillä on mitään väliä, mihin se liittyy alun perin. Tämä Matt Fourierin kehittämä piirroshahmo on tavallaan ihan täysin irrallaan siitä, että miten Pepeä käytetään. Ja itse asiassa tämä Matt Fourier, eli tämän hahmon luoja, on tappanut ja haudannut tämän Pepe-sammakkonsa sen takia, että hän ei pidä siitä, että Pepe on muuttunut symboliksi, joka sisältää jotain muuta kuin sen alkuperäisen merkityksensä, ja hän haluaa tällä irtautua siitä, että mihin hänen symboliaan käytetään, mikä tavallaan kertoo siitä, että kuka omistaa Pepe-sammakon. Pepe-sammakko ei omista se, jolla on siihen tekijänohjaus. Ei sen keksiä. Ei se, joka on päättänyt tähän tarkoitukseen. Se on alun perin tarkoitettu. Pepe-sammakko ounataan. Ja nyt sitten tietysti on aloitettu tuoreesti aika samantapainen projekti, jossa hashtagista yritetään mitä kekseliäämmin keinoin luoda mukamas natsisymboli. Ja mä oon katsonut tätä ja tää on vaikuttavaa. Siis hyviä vitsejä, kekseliäisyyttä ja niin kuin ihan älytön määrä luovuutta käytetty siihen, että miten hashtag voisi periaatteessa olla natsisymboli. Ja tää on tavallaan siitä kätevä, että jos tämäkin projekti onnistuu, niin oikeat natsit alkaa ihan oikeasti todennäköisesti käyttämään hashtagia ei-ironisesti, samanaikaisesti kun ne suojautuu sen tosiasian taakse, että hashtag on natsismia on vitsi. Kyseessä on vitsi, mutta ei heille ja heidän kontekstissaan. Symboli on, miten sitä käytetään, missä yhteydessä sitä käytetään. Olen toki niin komea, että jokainen ihminen pelkästään minun naamani loistetta katsoessaan tietää, että minun aivoni ovat korkeintaan astetta vähemmän mössöä kuin Kurt Cobainilla. Mutta jopa minä tiedän, että ironia on tehokas ase ja symboleita ei kielletä ja pistetä sensuurilistalle, koska Streisand Effect nostaa ihan minkä tahansa asian suosiot. Että symboleja ei kielletä, vaan symbolit otetaan käyttöön ja uudelleen määritellään ja mitä hauskemmin sen tehokkaampaa. Ja tämä on toimiva strategia muutenkin. Mä olen esimerkiksi viime aikoina derailannut keskusteluja kannibalismiin, joka on tarkoittanut sitä, että jos joku on esimerkiksi ärsyyntynyt vegetaristeista ja selittää, että joku esittää, että vegetaristit on kamalia, koska ne vie lihan suomalaisen ihmisen suusta, eli on niin kuin tekemässä lihansyönnistä laitonta, niin mä taas itse sitten kerron, että mä olen itse ruvennut ajamaan antropofagistista elämäntapaa, jossa lapsille pitää ainakin kerran viikossa antaa lihansyöntipäivä, jona syödään pelkkää punaisten lihaa. Ja tätäkö sitten yritetään tunkea väkisin lapsille? Koska no, kun vapaus totuudesta on saavuttanut tietyt mittasuhteet ja ruvetaan selittämään jotain täysin olkiukkomaisia paranoia, ei olla tilanteessa, missä sä oikeasti lähdet asiapohjalta debatoimaan, koska se vastapuoli on silleen, tämä oli liioittelu, tämä on vaan vitsi, eikö sä vaan ymmärrä, että se, että mä sanon, että ne kieltää lihan meiltä, että se on ironisointia. Kun sä viet asiakeskustelun tälle pohjalle, niin et sä lähde oikeasti debatoimaan, että mitä faktavirheitä tässä on. Tällaisessa tilanteessa oudoin, ei edes paras, vaan oudoin tarina voittaa. Vegetaristivitsiä vastaan ei tosiasiassa voida taistella sillä, että kielletään tyhmä ja toisteinen vitsi. Jokainen on kuullut sen sopimuspupujen kanssa vitsin ainakin 30-40 kertaa. Ja se on lakannut siinä matkassa olemasta vitsi ihan sen takia, että kun sä kerrot samaa vitsin riittävän monta kertaa, niin se lakkaa olemasta vitsi. Sitä vastaan ei myöskään taistella merkitsemällä sitä joksikin vihasymboliksi tai joksikin ideologiseksi vihan huutamiseksi. Tai että hyökätään tämmöisiä tyyppejä vastaan. Vaan päinvastoin, luot symboleja, mahdollisesti jopa otat toisten käyttämiä symboleja omaan käyttöön, koska symbolit on sitä, miten ne käytetään. Ja niiden uudelleen määrittely on itse asiassa varsin helppo. Kaikki muu on tavallaan vaan sitä, että saadaan riittävän moni mukaan messiin, joka on se tilanne, että esimerkiksi mun nämä systeemit eivät ole kauhean toimivia sen takia, että mä heittelen tyhmää juttua netissä. Ja jos monilla ihmisillä on epäsuosittuja mielipiteitä sille, että he valitsevat sellaisia näkemyksiä, jotka on epäsuosittuja, niin mulla on ilo olla semmoinen toisin ajattelija, että kaikki, mitä minun suustani tulee, muuttuu epäsuosituksi mielipiteeksi välittömästi. Ja tämä tavallaan on se, että koska mä en saa riittävän montaa mukaan messiin, niin nämä mun kannibalismijutut jää vaan tyhmäksi läpäksi. Mutta aloitetaan perusteista. Tietysti näin komea mies ei muuhun ylläkään, on pakko puhua perusteista. Symbolit on siitä hauskoja, että ne on äärimmäisen postmoderneja.
ja niitä voidaan käsitellä erittäin postmodernisti. Tämä ei tarkoita irrationalismia, vaan nimenomaan sitä, että sä voit luoda niihin toisenlaisen näkökulman, ja tämä toinen näkökulma tekee niistä relativistisia. Ja sen takia, kun sä tartut tällaiseen symboliin, niin sun täytyy korvata tämä symboli tai uudelleen määritellä se jollain semmoisella tavalla, joka herättää tunnereaktion, koska tämä rakentaa muistettavuutta. Natseilla on tässä suhteessa aika hyvä etu aina kaikessa heidän symboliryöstössään. Heillä on mieleenpainuva brändi. Joka ikisen kerran, kun joku mainitsee natsit, niin siitä syntyy tunnereaktio. Tämä on eduksi, jos halutaan kössiä symboleja. Mutta tätä vastaan voidaan mennä tarkalla suunnittelulla. Ja hyvä esimerkki tästä on tosiaan se, että jos mä haluaisin nopeasti demonstroida, että miten nopeasti assosioidaan ihan uusi merkitys johonkin tuttuun ja tunnettuun symboliin, niin ottaisin esimerkiksi tämän kuuluisan The Body Shopin. Mä saattaisin ihan oikeasti siis, jos saisin vaan riittävästi suosiota, niin varsin helposti ajettua ilmoille semmoisen tilanteen, jossa The Body Shop muuttaisi sekä nimeään että tunnustaan. Ihan sen takia, että jo sen nimi ruumiskauppa on itsessään varsin makaveri. Sä käyt kukkakaupassa ostamassa kukkia, ja kun mä kävin The Body Shopissa, niin ne ei myynyt mulle syötävää. Ja toisaalta, ootteko nähnyt sen logon? Se näyttää aivan häiritsevän paljon peräaukkoa avaavalta Goatse-merkiltä. Ja kun tämän assosiaation saa kerran päähänsä, niin sä tajuat, miten paljon The Body Shopin tunnus näyttää peräaukkoa avaavalta Goatse-merkiltä. Ja sen jälkeen sä et saa sitä ajatusta enää täysin pois. Sul tulee random päivä, sä kuljet sen The Body Shopin ohi ja sit sulla on silleen, että Goatse. Ja tää on siis se, että kaikki, jolle mä oon kertonut tästä The Body Shop Goats-yhteydestä, ja joilta mä oon kysynyt asiasta myöhemmin, on huomanneet, että tää on tosiasia. Jos tästä tulisi mene, joka saisi riittävästi inertiaa, eli seuraajia, tää symboli uudelleen määrittys mahdollisesti todella nopeastikin semmoisella tavalla, johon liittyisi ihan oikeita muutoksia ihan todellisessa maailmassa. Toki siis ilman tätä sosiaalista inertiaa se jää vaan tyhmäksi irtovitsiksi blogiin, Ja silloin se ei merkitse yhtään mitään, koska yksittäinen ihminen ei koskaan sano, että tämä symboli tarkoittaa tätä tai ei tarkoita tätä. Symboleja käytetään sosiaalisesti. Ja tämä tavallaan on se, että natsimerkin pahin ongelma on tavallaan aversio. Eli ihmiset rupeaa välttämään symboleiden käyttöä heti, kun ne on silleen, että tämä vaikuttaa natsilta. Tehokkain tapa tarttua ongelmaan olisi se, että otettaisiin nämä symbolit käyttöön. Ihan siis sen takia, että natsit on vähemmistössä. Jopa Pepe-kampanjassa suurin osa on niitä ironisia hipsterityyppejä, joilla on mahdollisesti ihan liian vähän töitä ja ihan liikaa vapaa-aikaa, ja joilla on mielessä semmoinen ajatus, että on aika mälsää, jos joku estää heitä rölläämästä ja haaskaamasta ainutkertaista elämäänsä ja vapaa-aikaansa siihen, että heitä nyt rajoitetaan esittämästä tämmöistä varsin vähän älystä roskaa jossain 4chanin tasoisissa laatujulkaisuissa, jotka on siis sitä kiinnostavia, että ne on samalla myöskin se ylin julkaisun taso, joka suostuu näitä heidän juttuja näyttämään. Eli jos sä oot täällä 4chan tasolla, sä et pääse siitä ylöspäin, niin sensuuri rupeaa oikeasti sattumaan, koska jos sun rima menee niin alas, että se ei kelpaa enää 4chaniin, niin mihin sä menet? Ihan oikeasti. Kertokaa mulle! No, nyt jätetään mun tämänhetkinen ahdinko syrjään. Symbolit on just sitä, mitä enemmistö pistää ne merkitsemään. Ja tässä kohden tietysti natseilla on akilleen kantapää. Heillä nimittäin on myöskin aversioita. Ja jos me otettaisiin natsien symbolit uudelleen käyttöön, me voitaisiin käyttää tätä akilleen kantapäätä hyväksi, koska se tarkoittaa sitä, että kun me ounataan se symboli, niin me ounataan se. Ne ei tee sitä hyökkäystä, ne ei koskaan tule hakemaan sitä takaisin. Ja tämä johtuu siitä, että tässä modernissa natsiliikkeessä
on aika vahva tämmöinen sidos semmoiseen tietyn tyyppiseen maskuliinisuuteen, ja siellä on hyvin vahvasti semmoinen ajatus, että jokainen valkoihoinen arjalainen mies on vapaa tekemään ihan mitä tahansa, kunhan ei vaikuta hinttarilta. Toisin sanoen, jos symboli onnistutaan jotenkin assosioimaan ja sitomaan homouteen tai homouden harrastamiseen, homogeneen liittymiseen tai muuhun vastaavaan, ja tästä saadaan tarpeeksi yleinen mielipide, niin he pysyvät tasan tarkkaan kaukana. Ne ei ikinä tule ottamaan takaisin tätä symbolia ihan sen takia, että ne ei enää pitkällä tikullakaan koske symbolin, joka saattaa assosioida, että hei, kato, mä oon hintari. Eikä aikaakaan, kun joko heidän liikkeensä menettäisi ison kasan symboleja, jolloin he ei tavallaan enää voi signaloida toisilleen muuta kuin sitä, että miten vaikeaa niitä merkkejä alkaa olemaan löytää, mikä taas sitten tuo sen, että miten pieni vähemmistö ne oikeasti on. Että Pepe-symbolissakin he on saanut sitä yhtenäisyyden tunnetta silleen, että ne ei ole ymmärtänyt, että suurin osa Pepe-sammakon käyttäjistä on ironisia hipstereitä. Ja toinen vaihtoehto on tietysti se, että ne onnistuu saavuttamaan entisiä symbolejaan takaisin, mutta se vaatisi sen, että niiden koko liikkeen ja järjestön suhde homoseksuaalisuuteen muuttuisi oleellisesti. Ja tämä olisi mun mielestä parannus. Ne olisi yhä natseja, mutta ne olisi parempia natseja. Mä mieluummin otan paremmat natsit kuin natsit, sanotaan näin. Ja tämä on tavallaan se, että koska nykyisessä natsismissa on niin vahva aversio homoutta vastaan ja homoutta kohtaan, niin tekemällä niiden symboleista homosymboleja, niin takaisin sen, että se on oikeasti sun symbolis aika pitkään. Ja just sen takia Pepe ei kannata tappaa tai haudata, vaan pitää tehdä silleen, että Pepen heittäminen on se, mitä kaikki homot tekee kaikkialla. Se on silleen, paikallisen homobaarin tunnus on niin kuin Pepe. Village People ottaa sinne yhdeksi uudeksi hahmokseen Pepe the Frogin. Pepe ei tapeta. Pepes tehdään homo. Ja tämä hashtag-tyyppinen symboliristiriita on siis tämmöinen tapa, millä tämä strategia pitäisi tehdä oikeasti. Niin helpoin just se, että aletaan ihan oikeasti vaan käyttämään niitä toisissa yhteyksissä. Kun esimerkiksi valkoinen ylivalta on napannut semmoisen OK-merkin käyttöönsä, se on niin kuin OKK Supermeisi, joka siis syntyy myöskin siitä, että syntyy white power. Eli saadaan symbolisoitua valkoista ylivaltaa. Niin on syytä muistaa, että tämä käsiasento on semmoinen, että se saadaan symbolisoimaan varsin konkreettisesti semmoista aktiota, joissa sulla on ote jonkun toisen, tai mahdollisesti oma, mutta etenkin jos se tehdään näin tai näin, niin sulla on ote jonkun toisen sukupuolielimen, joka on kikkeli. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä on ihan oikeasti niin kuin näin lähellä sitä, että tämä on merkki siitä, että sä haluat ottaa joltain suihin. Ja toisaalta sitten niin kuin sä oot valmis myöskin pondlaamaan palleja. Ja jos tätä aletaan joukolla käyttää symbolina, jossa esimerkiksi tiedustellaan, että ei kysytäkään, että mä oon homo ja mä haluaisin harrastaa seksiä sun kanssa, vaan se on silleen, että niin kuin, niin yhtäkkiä symbolin käyttö natsien kesken romahtaisi äärimmäisen nopeasti. Ja tämä temppu olisi aika helppo tehdä, sillä rasistit käyttää tätä käsimerkkiä jo nyt vyötärölinjan alapuolella. He ikään kuin huutaa sitä, että he on valmiina kräppäämään omasta digistään vähintään, jotta homman miehet voi sitä imeksiä. Ja kun riittävän moni rupeaa tajumaan tämän yhteyden, ne assosioi sen siihen. Ja sen jälkeen tämä voisi alkaa tarkoittaa laajasti nimenomaan tätä. Ja sen jälkeen he ei enää käyttäisi, niin ei joutuisi vähintään keksimään itselleen toisen symbolin. Ja tässä on tietysti se hauska puoli, että muutoshan tässä ei tavallaan ole iso. Jos olette koskaan katsonut näitä uusnatsien ryhmittymiä, niin se on ihan hirveä miesenemmistö. Ja siellä on ilmeisen tosi vaikeaa monen löytää naista itselleen myöskin, että moni löytyy insel ja näistä vastaavista vähän niin kuin hängaraudaamassa, niin se on aika paljon tästä päällekkäisyyttä. Niin tavallaan sen, niin kuin, että niin kuin mitä nämä harrastaa niin kuin muutenkin, niin se tavallaan en saa naista, käsi on jo valmiissa asennossa, että niin kuin illalla voi helpottaa omaa ahdistustaan ja ymmärtää, minkä takia ne ovat niin vihaisiakin monesti. Samoin tietysti, jos me ruvetaan miettimään tätä Pepe the Frogia, niin Kekistanissahan on saatu sitä rakennusta sitä vartaan, että siihen on liitetty kaikkea tämmöistä assosiaatiota, joka liittyy natseihin. Mutta nimen heikkous on siinä, että se viittaa loppupäätteenä nimenomaan entisiin Neuvostoliiton alueen valtioihin, ja tämän yhteyden voi ladata tupaten täyteen vasemmistolaisajattelua.
mikä on tosi hauskaa, koska tosiasiassahan Kekistanin rakentaminen on itsessään yksi absurdi postmoderni leikki itsessään. Siinä luodaan kuvitteellinen maa ja kuvitteellinen maantieteellinen sijainti, sille luodaan kuvitteellisia lippuja ja niitä pidetään jotenkin merkityksellisenä. Ja tämä on äärimmäisen postmoderni leikki tämmöisellä kuvitteellisella ja näkökulmastetulla asialla. Tämä on tavallaan erikoista, että kekistanalaiset ylipäätään pitää mukamas maalata postmoderneiksi erikseen. Mutta on tehtävä, koska symbolien maailmassa ei ole väliä sillä, mitä ne on käytännössä. Sillä ei ole käytännössä väliä, että VP on todennäköisesti syntynyt siitä, että käsi on ollut valmis jo oikeassa paikassa ja suunnilleen oikeassa asennossakin. Symboli on sitä, mitä se pistetään merkitsemään, eikä sitä, mitä se on. Ja sen takia Kekistanista täytyisi luoda mielikuvilla postmoderni, vaikka se on sisällöllisesti äärimmäisen postmoderni in first place. Ja sen takia tietysti sitten kaikki Kekistanin ajajat on haasteessa, koska nykyään he nimenomaan teeskentelevät vastustavansa postmodernia ja kaikkea tällaista relativistista. Ja sitten kuitenkin avautuu auki tällainen maailma, että heistä jokainen kuitenkin haluaa jo tällä hetkellä olla, mitä he haluaa olla. Ja monen Fortsanilaisen näkemyksissä saattaa oikeasti olla jotain taisteluhelikopterin suuntaista, mikä on tietysti siistiä, jokaisella on oma seksuaalinen suuntautumisensa, niin miksei sitten taisteluhelikopterikin. Tämä on tietysti ymmärrettävä, sillä Fortsanin omia polkujaan kulkevat miehet ja inselit on tunnetusti saaneet seksiä vaan koneelta. Toisin kuin me nörtit, jotka saamme naisia älyllä, vaikutusvallalla, komeudella ja okei, rahalla.